Hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. Eli se olisi 6. päivä. Ja sitten ruvetaankin käymään läpi näitä kalentereita tältä päivältä. Olut puolelta. Spessuhommia, eli tuo pienbrewingilta. Olutta. Santas Little Helper Double IPA. 8% tupla IPA. Onkin jo täällä lasissa. Sitten lihaosaston puolelta. Beef Jerky Original. Eli tää aito ja alkuperäinen. Eli tässä ei ole mitään erikoisempia mausteita mukana. Naudan paistia. Nyt oikeastaan aika innolla oottelin, koska yksi omia suosikki ruokaolut kompoja on IPA ja siihen kylkeen joku hyvä naudanliha tai häränlihapihvi. Niin, eikö se? Tässähän se melkein on. Saanko me avata tätä? Hankala. Elikkä tota originaalia maistoon tälleen itsenäisyyspäivän kunniaksi ja siihen suomalaisilta panimolta vielä tuplaista IPAa. Jes. Tää on hyvä. Tän oikeastaan ties heti kun näki, että mitä nää on, niin että tää tulee toimimaan. Sopiva rasvaisuus täällä, se suola, mitä tässä on, ja ylipäätänsä tuo naudanliha, niin omaan suuhun toimii aivan älyttömän hyvin IPOjen kanssa. Tää on tupla IPA, eli IPAn isoveli. Ja tässä on mukava semmoinen pieni sitruksinen humala. Ja se jotenkin niin nätisti osuu tuon lihan kylkeen, että toimii aivan mahtavasti. Olut on hyvä. Ja kyllähän tää kuiva lihakullin original, se on vaan hyvää. Toki itselle ne chili-hommat aina toimii kaikkein parhaiten, mutta kyllä tämä perussettikin on hyvä. Pakko sanoa ihan suoraan, että tää on niin kuin täydet pisteet tälle kombolle. Oli se sitten ne täydet pisteet mitä tahansa, mutta täydet pisteet. Täydellistä. Tässä oli itsenäisyyspäivän vastaanotto. Huomenna sitten taas paluu arkeen ja uusia luukkuja availemaan. Tästä oluesta arvio löytyy luonnollisesti meikäläisen blogista ja tuolla alhaalla kuvauskentässä niin linkkiä sinne päin. Ja ei mitään, nautitaan tästä päivästä ja nautitaan myös tulevistakin. Näkemiin.